On Johannes Vuorinen, ollaan Akaan Terissaaressa. Täällä on 12 hehtaaria luomuhedelmänviljelyä ja sitten tuotteet jalostetaan ja myöskin osittain ostotuotetta jalostetaan siideriksi, limonaadiksi, mehuiksi ja myydään sitten kaupoissa ja ravintoloissa Etelä-Suomessa. Luvun puolivälissä aloitettiin täällä omenanviljely isoisäni toimesta ja sitten vanhempani toimivat siinä välissä ja nyt 2013 vuonna tehtiin sukupolvenvaihdos ja ostin tilan ja nyt täällä on siitä saakka viljelty minun toimesta ja sitten myös 2013 perustettiin mehustamo, jossa aloitettiin sitten jalostustoiminta. Toimin yrittäjänä ja mulla on 1 työntekijä, niin koko yritys kaikkineen pyörii sitten hyvin pienellä porukalla. Alun perin valitsin viljelyn takia, eli halusin tulla tänne omenatarhoihin töihin. Tosiasia on, että kovin vähän kerkiin olla enää nykyään tarhassa, eli hoidan jalostamopuolta ja työntekijä hoitaa tarhan. Mutta työ on hyvin monipuolista. Tykkään siitä kyllä, että ei ole kahta samanlaista päivää, eli joka päivä tulee uusia erilaisia juttuja, se on hyvin monipuolista. Tila on viljelyn kannalta erikoinen tai harvinainen siinä mielessä, että meillä on täällä hirveä lajikekirjoilija. Meillä on 2500 lajiketta, kasvaa omenaa, lisäksi on päärynää, luumua. Jalosteiden puolella siiderit on tietysti semmoinen tietyllä tavalla helmi, eli meillä on aitoja siidereitä, myös sitten limonaadeja ja mehuja. Tuotteita saa Pirkanmaalla hyvinkin S-ketjun kaupoista ja valtakunnallisesti osasta K-kaupoista.